Selkokielestä hyötyvät kaikki. Tässä on Pete. Petellä on usein asiointitilanteessa hankala ymmärtää, mistä on kyse. Asia tulee liian nopeasti ja usein tuntuu, että puolet menee ohi. Eikä hän kehtaa sanoa, että ei ymmärtänyt. Tänään häntä taas väsyttää, koska takana on huonot yöunet. Tuli taas valvottua. Tuntuu, että migreeni olisi tulossa. Olisikohan pitänyt syödä jotain aamupalaa? Pete on juuri käynyt lääkärin vastaanotolla, sillä olo on usein väsynyt. Lääkäri epäilee, että Petellä saattaa olla tyypin 2 diabetes. Peten pitäisi seuraavaksi käydä laboratoriossa antamassa verinäyte. Hän ei ole koskaan aiemmin käynyt antamassa verinäytettä. Hän ei tunne laboratorion henkilökuntaa, eikä tiedä mitä muuta verinäytteen otto itse asiassa tarkoittaa kuin taatusti hirveän isoja neuloja. Pete menee varaamaan aikaa laboratorioon. Hän kävelee kalpeana laboratorion tiskille ja kädet tuntuvat nihkeiltä. Selkokieli auttaa kaikkia asiakkaita sekä ammattilaisia. Keskustelu on jatkuvaa yhteistyötä ja vuorottelua. Molemmilla osapuolilla pitää olla mahdollisuus osallistua tasavertaisesti. Odota rauhassa puheenvuoroasi. Kieli ei ole vain puhetta. Myös äänensävy ja silmät kertovat. Viesti myös ilmeillä, eleillä, kuvilla ja esineillä. Rakenna luottamusta ja lievitä jännitystä. Kuuntele, ole läsnä, katso silmiin ja anna asiakkaalle aikaa. Etene rauhallisesti ja annostele. Nopea selostaminen ja pitkät lauseet pudottavat asiakkaan kyydistä. Puhu vain yhdestä asiasta kerrallaan. Kerro, kuka tekee ja mitä. Näin asiakas ymmärtää, odotetaanko häneltä jotakin. Puhu arkisesti. Selitä vaikeat ammattikielen sanat. Muista, että vahva murre saattaa aiheuttaa väärinkäsityksiä. Seuraa asiakkaan reaktioita. Pysyykö hän mukana? Ehtiikö ymmärtää ja sisäistää sanomasi? Varmista, että ymmärrätte toisianne. Kertaa ja toista. Kysy ystävällisesti, onko asia selvä. Kysy myös itse, jos et ymmärrä. Toista ja kertaa tärkeimmät asiat. Tiskillä hoitaja huomaa, että Peteä jännittää. Pete rentoutuu, kun hän kuulee, että näytteenottajat ovat kokeneita ja ymmärtävät, että tilanne voi olla pelottava. Hoitaja kertoo rauhallisesti, kuinka näytteenottoon pitää valmistautua ja mitä paasto tarkoittaa. Ei saa syödä 12 tuntiin. Se ruoka sotkee verinäytteen tulosta. Okei, mutta vettä saan juoda lasillisen. Lopuksi he vielä kertaavat ohjeet yhdessä ja Pete saa mukaansa selkokielisen valmistautumisohjeen. Tiesitkö? Jopa 40% laboratorioon tulevista asiakkaista ei noudata paasto- tai muita esivalmisteluohjeita, koska he eivät ymmärrä niitä. Video on tuotettu hankkeessa Ydinasia, kielellinen saavutettavuus sosiaali- ja terveyspalveluissa. Hankeaika 1.2.2021–31.12.2022. Hankerahoitus Euroopan unioni, Euroopan sosiaalirahastot, kestävää kasvua ja työtä 2014–2020, Suomen rakennerahasto-ohjelma. Rahoittava viranomainen, Etelä-Savon elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskus. Hankekumppanit, Humanistinen ammattikorkeakoulu, Savonia ammattikorkeakoulu, Kuopion kaupunki, Siilijärven kunta. Käsikirjoitus, Tanja Gavrilov, Minna-Kaija Kortelainen, Soili-Maria Korhonen, Marjukka Nisula, Aatu Saali, Sanna Soininen. Tuotanto, Brainy Day Visual Oy. Julkaisija, Humanistinen ammattikorkeakoulu ja Savonia ammattikorkeakoulu.